Tänään me lähdetään maastoon, koska kenttä on vähän huonossa kunnossa. Joten nyt me ollaan päästy siis metsän rauhaan ja metsän siimekseen. Ja siellä on kaunis pikkupuronen. Tässä on vähän asfaltinpaloja. Muista, että tässä on näitä asfaltinpaloja, että pitää varoa. Katos tossa näin. Kohta tulee meidän eka laukkapätkä. Tessu tietää jo, että täällä laukataan. Koitan kuvata meidän laukkaamista, mutta jos ei onnistu, niin pahoittelen. Tällä lätäkön jälkeen taas lähdetään. Tessu taas näki hirviöitä pusikossa. Voi. Jotain silmää, kun mä laulan. Niin tuolla on tommonen... Tässä ei se suolakivi, eli nyt meidän pitää kääntää. Niin hirven nuolukivi ja Dessu nyt töni. Lopeta. Niin, tommonen hirven nuolukivi täällä. Moi. Niin sit jos tulee joskus hirveä. Ja superkäännös. Ja huomasit, kun meillä on lökärit päällä molemmilla. Pään heilustauti vai? Joku ongelma, kato nyt. Kun ei oo martingaali, niin se käyttää hyväkseen kai. Kun en mä viitti maastoa ottaa martingaali, koska se on... Voi kuulosti Tessu. Ihan hullu. Ihan rauhassa voi ottaa kans niinku. Siellä tulee meidän kiltit. Tytöt, toisin kuin tää Dessu on tämmönen... Taivas on vähän tumma nyt. Joo, mä ajattelinkin, että varmaan on... No niin, me jouduttiin vähän sateen raiskaamiksi tossa. Ja kyllä tää vieläkin vähän sataa. Sitten silloin taas kauhean kiire kotiin, koska sataa ja Dessuhan inhoa sadetta. Vähän tuli nyt korvavideoita. Äp. Hei. Dessu. Vähän taas pystyy. Hyppää pystyy tää poni. Vähän vaikeeta taas kuvata tän kanssa. Tää on tämmöisellä tuulella. Tää on taas tätä kotiin päin menemistä. Dessun käytöstavat on ihan jossain. Jäi matkan varrelle. Kävelee sivuttain ja voispa Rini kuvata. Tää on aika jännän näköistä. Mitä se tekee? Noniin. Pysykin siinä. Sano moi. Ei sitten. Ei sitten. Minä mökötän täällä, koska minä en saanut hyppiä pystyyn ja olla paha poni. Niin kuin minä olisin halunnut. Niin, etkö saanut olla? Koska sun pitää olla kiltti poni. Moi vaan.